nimi on Antti Ignatius, mä oon 29-vuotias, koulutukselta oikeustieteen maisteri ja asun Helsingissä. Yritys on lakiasiantoimisto Turun Antti Ignatius ja nimensä mukaisesti me tarjotaan yrityksille ja yksityishenkilöille oikeudellista neuvontaa. No, se oli oikeastaan ollut niin varmaan niin semmoinen polku, mitä mä oon halunnut kulkea pitkään, mutta se tuli tavallaan mulle tuli hyvä tilaisuus siihen. Se on pari vuotta sitten, että mä olin työpaikalla mun entisen esimiehen kanssa, puhuttiin siitä, että jos laitettaisiin oma butiikki pystyyn ja saatiin sieltä niin kuin sopivasti siirtyviä asiakkaita ja siinä oli niin otollinen aika sille, niin me päätettiin, että nyt se tehdään. Ja ei siihen liittynyt mitään sen kummempaa. Parasta on se, että on oman itsensä herra, saa itse päättää mitä tekee, milloin tekee ja mitä tekee. Se on palkkatyöhön verrattuna, niin se on ylivoimaisesti suurin etu. No kyllähän se on niin taas jos vertaa palkkatyöhön, niin kyllähän siinä on niin huolta ja murhetta on aika paljon enemmän. Et sen sijaan, että murehtii, että tuleeko se palkka joka kuukausi, niin täytyy huolehtia siitä, että joka kuukausi on myyntiä. Joka kuukausi sun pitää olla jossain pikkasen esillä ja tuoda itseäsi tykö eri paikoissa. Semmoista niinku jatkuvuudesta huolehtiminen on sellainen niinku iso murhe. Kannattaa lähteä, jos tykkää sellaisesta elämästä, että sä saat itse päättää, sä oot vastuussa vaan itsellesi omista tekemisistäsi ja tietenkin siinä on se, että yrittäjänä sulla on mahdollisuus saada aika paljon paremmat tulokset kuin palkkatyössä. Se vaatii vähän sellaista seikkailumieltä ja haluaa ottaa vähän riskejä. Kovaa työtä. Se on myös paljon vastuuta ja haasteita. Ja miksei hauskaa. Se on semmoista niin kuin vaihtelevuutta ja koko ajan uutta ja muuttuvaa ympäristöä ja verrattuna siihen, että sä istuisit jossain konttorissa ja tekisit samaa vuodesta toiseen. Yrittäjyys on niin kaukana siitä, kun se voi ikinä vaan päästä. Joka päivä on erilainen ja tilanteet muuttuu nopeasti ja pääset tekemään erilaisia asioita.